Joo, nyt on 3 kisaa ajettu ja kauden tietyllä tapaa tärkeimmät kilpailut takana. Ja, vähän kaksijakoisesti, että hyvä startti Katarissa. Toinen kisa Austinissa oli älyttömän hyvä, että tuli eka Katarista 5. ja Austinista palkintopallisia 3. ja siellä kaikki meni kyllä aika lailla putkeen, varsinkin kisapäivänä. Jeresi oli jostain syystä vähän vaikea kilpailu meille ja koko viikonloppu meillä oli ongelmia takarenkaanpidon kanssa aivan älyttömästi ja ei saatu oikein semmoista kyytiä päälle mitä odotettiin, koska mä odotin, että Jeresi olisi ollut meille se vahvin näistä 3 ensimmäisestä kilpailusta, mutta sitten kävi toisiin ja itse sunnuntaina Jeresissä niin saatiin vähän kilpailua parannettua sitä takarenkaanpitoa ja 5. nopein kierrosaika kilpailussa osoitti sen, että kyllä meillä vauhtia oli kilpailussa, mutta lähtöpaikka oli huono ja sitten en tiedä tuliko yliyrittämistä tai mitä oli, mutta nurin mentiin ja sitä myöten sitten 0 pistettä. Tietysti harmittaa, että olisi ollut tärkeää ottaa nekin pisteet, mitä siinä oli saatavissa, mutta nyt meni näin ja nyt jatketaan tästä eteenpäin, mutta kumminkin kauden startti on takana ja ihan kohtuullisissa merkeissä, että kisavauhti on kumminkin hyvä.